Moi YouTube. Tänään minä ja YouTubettaja tämän kanavan YouTubettaja Kossu007 olemme tekemässä videota siitä, että minä puhun. No niin, aloitetaan. Ja mä en tiedä, mitä ne kysymykset on vielä. Turpa kiinni. Ennen kuin me alettiin kuvaamaan, niin mitä nuo pyöriytytyt tuolla? Ilmastonmuutoksia. Mitä ne tekee? Ne on niinku muunnettu maahan ja ne tekee ilmastoon jotain. Niin eikö se ole niinku ilmastonmuuttaja? No, mitä sä tiedät näistä mopoista? Kerro mulle tästä mopoista. Sä siinä on 3 rengasta. Missä sä näet sen 3? No, siinä ihmisen pää on pyöreä. Pyörä ja siinä on rengas. Pyörä on sama kuin rengas. Joten siitä päätellen siinä on 3 rengasta. Oikeesti? Joo. Ainakin kun se liikkuu. Kerros mielipiteet Donald Trumpista. On se ihan kiva. Se on aina silloin kiva. Mä oon sen puolella aina silloin, kun se tekee hyviä asioita. Mutta kun se ei koskaan tee niitä hyviä asioita. Eli oot sä sen puolella vai et? Olen. No, mutta milloin sä oot sen puolella? Silloin kun se tekee hyviä asioita, mutta kun ei se koskaan tuu tekemään niitä. Ok. Mites se Hillary? No, on se nyt sellainen hillolari, että huhhuh. Koska hillo, lari, hillo, niin eikö se ole hillolari? Vai onko se mukaan eri mieltä? Mä tiiä. Osaat sä beatboxaa? Joo. Okei, no miten sä beatboxat? Mä en osaa. Et enää osaa. Toi oli alla. Ette kuulu mitään. No joo. Kerro, osaat sä historiaa hyvin? Joo. Montas maailmasta on ollut? 3. Okei, osaat sä nimetä niitä? Hillary vs. Trump on eka. Ja Obama vs. Trump on toinen. Ja Hillary vs. minä on 3. Mitä se Hillary vastaan sinä tapahtui? Siinä tapahtui, että Hillary tappoi minut ja sen takia mun piti hankkia se elämättä. No en vielä hankkia kyllä. Ai jaa. Kerropa vähän itsestäsi, mikä se on sun lempiväri? Pinkki. Ok, miksi? No se on niin kiva väri. Ok. Ei sitä osaa päätellä. Joo, kerro jotain muuta itsestäsi. No nimeä ja pankkitilit ja kaikki pankkisäännöt, nää voi mä kertoa. Ok, mitäs ne on? Kysy ehkä minkä mä niistä sanon. Vaikka ne pankkitiedot. Salasana. No voit sä kertoa niistä muista maailmansodista? Mistä muista? No, sä sanoit, että niitä on 3. Sä selitit sitä yhdestä. Yhdestä? Niin. Ai, siitä minä vs. Hillary. Niin, mitä ne muut oli? No, Trump vs. Obamalla kävi nyt silleen. Obama suuttui Trumpille sen takia, kun se halusi tehdä sen ilmastonmuutoksen ihmisille miettänyt viereen niin kovasti. Niin sen takia Obama tukehtui ja Trumpi voitti. Jaa, mitäs se yksi oli? Hillary vs. Obamassa kävi nyt niin, että Hillary syötti liikaa hilloa sille Obamalle niin, että Obama tukehtui siihen. Joo. Ja Hillary voitti. Onko mahdollista tulla 4? On, jos mä aloitan sen Obaman kautta. Ai jaa, no onko se Obaman puhelinnumero? On. Joo, ok. Mä häkkäsin sen. No niin, eiköhän tää video ollut tässä. Jos tykkäsitte, niin tykätkää, tilatkaa kanavassa tänään lisää. Mä oon Kossu007. Moro! Loppuräjähdys.